Haluatko sä sanoa tänne? En mä tiedä. Miten sanotaan kiitos? Tack. Oikeesti turning. Hei ja tervetuloa seuraamaan Tukholma-vlogia. Me ollaan just tänään saavuttu tänne Ruotsiin. Niin kuin noista aikaisemmista klipeistä jo huomasittekin, niin ollaan oltu täällä nyt hetken aikaa. Meidän lento tosiaan tuli tossa yhden maissa. Ja noista klipeistä huomasitte myös, että oltiin Taijan kanssa tuolla OP Loungeissa. Ekaa kertaa se on avattu Helsinki-Vantaalle nyt tosta alkuvuodesta. Ja toi oli nyt eka kerta, kun mä siellä olin. Ja siis pakko kyllä sanoa, että toi oli paljon parempi kuin se joku Aspire Lounge. En tiedä, mikä sen virallinen nimi on, mutta siis oli kyllä positiivinen yllätys. Mut joo, me yövytään täällä Tukholman keskustassa tämmöisessä Clarion hotellissa. Ensivaikutelma hotellista on ihan jees. Meillä on tämmönen ihan kotoisa pikkuinen huone. Kylpyhuone näyttää tältä. Joo, täällä ollaan kunnolla levittäydytty jo, joten tästä lähtee nyt tää Tukholman vlogi. Tässä näkyy vähän tätä muuta huonetta. Siellä näkyy toi joo. Me ollaan siis sisäänkirjauduttu tänne nyt joku 1,5 tuntia sitten. Me vähän leviteltiin tosiaan näitä meidän kamppeita. Ja nyt me käytiin itse asiassa äsken ostamassa semmoiset liput. Eli me mennään täksillaksi tänne hotellin omaan niinku spa-paikkaan. Ja nyt me käydään vielä syömässä tuossa hotellin ravintolassa ennen sitä. Niin tää eka päivä meillä on tämmönen oikein leppoisa ja rauhallinen tämmönen rentoutumisilta. Niin. Just tultiin tänne pukukopeille. Ja saatiin nuo avaimet ja pyyhkeet ja tossut ja kylpytakit. Niin nyt me tultiin siis ihan tänne vaan niinku rentoutuun ja pidetään tämmönen chilli tää ilta. Ja rentoudutaan tuolla poolilla. Ja juodaan ehkä pari drinkkiä ja muuta, niin ihan sikakiva ottaa tää ilta tälleen niinku rauhallisesti. Ja sit huomenna herätä silleen aikaisin ja touhottaa koko päivä tuolla kaupungilla. Ja sitten meillä on vielä tässä päiviä jäljellä niinku huominen kokonainen päivä ja sitten lauantai kokonainen päivä. Et sit me lähdetään, tai meidän lento lähtee lauantaina niinku illalla myöhään. Eli 2 yötä ollaan. Nyt mennään spaahan rentoutumaan. Me saavuttiin tänne tän spaan tänne terassille, mut okei, tää on oikeesti aika rentouttavaa. Kattokaa tätä. Tossa on toi uima-allas, tossa. Me mennään kohta tonne. Tai siellä venailee jo, mut siis aika jees. Me tultiin tuolta spaasta tänne meidän hotellihuoneeseen. Ja siis oikeesti pakko sanoa, että toi oli nyt todella hyvä päätös, että me mentiin tonne spaahan. Oltiin tuolla joku yli 3 tuntia vai? Koska oikeesti tuon matkustuksen jälkeen, vaikka olikin lyhyt matkustus ja raahattiin noita laukkuja tänne hotellille ja kaikkeen, niin jotenkin oli vaan semmonen rähjäntynyt fiilis silleen, että nyt me saadaan niinku tää ilta olla rauhassa tässä, katsoa vähän TVtä ja syödä vähän herkkuja ja mennä nukkuu ja tälleen. Ja siis oli kyllä ihan vörtti toi maksu siis. Paljon toi maksu? 40. Suurin piirtein 38 €. Niin, 38 €. Joo. Et siis silleen toki on siinä hintaa, mutta sai olla 3 tuntia ja kaikki shampoot kuului ja vielä naamarasvoja ja serumia ja oli sitä puulia ja sauna ja silleen. Ja sit kun me vaan nyt rentouduttiin siellä. Sit siellä oli semmoset ihanat tuolit, tämmöset vähän niinku hierontatuolityyppiset, niin me vaan makoiltiin niissä ja tälleen, niin oli kyllä vörtti. Mut joo, nyt tää päivä hän nyt oli vähän tämmönen lyhyempi, koska me vasta tultiin tänään ja ei tehty mitään ihmeellistä. Mutta huomenna sitten on kokonainen päivä täällä Tukholmassa, niin katsotaan mitä kaikkea kivaa me keksitään ja löydetään, joten ei muuta kuin huomiseen. Arvatkaas mihin me mennään nyt. No aamupalalle. Aamupalalla käyty. Oli ihan tosi hyvä aamupala. Nyt on mahat täynnä ja
mä laitoin nyt tämmöiset silmälaput, että mä en näytä ihan turvanneelta kohta taas tämän ruokailun ja nukkumisen ja kaiken jälkeen. Vähän freesaannutaan tässä tähän päivään. Kello on nyt siis vasta 10:10, joten meillä on tässä ihan superhyvin aikaa, kun toi aamupala oli tossa nyt noin aikaisin. Ja meidän päivän tarkoituksena olisi tänään mennä ainakin tuonne vanhaan kaupunkiin, kattoon sitä ihmeen Kuninkaanlinnaa. Ja sitten kierrellä vähän meikkikauppoja. Eli tänään olisi tarkoituksena tehdä vähän meikkiostoksia. Sitten me ollaan katsottu siis valmiiksi kaikki kivoja ravintoloita. Niin ainakin nyt tarkoituksena sitten mennä myös niinku johonkin niistä meidän kattomista paikoista, mitä me oltiin tutkailtu etukäteen. Et oltiin sen verran suunniteltu, että katsottiin kaikki kivoja niinku just tietyt kaupat, tietyt second hand liikkeet, tiettyjä ravintoloita ja kahviloita, mitkä olisi semmosia, niinku, että toi pitää käydä tsekkaan. Niin sitten ei mene aikaa semmoiseen ylimääräiseen, että me katsotaan täällä, niin kuin, että mihin me nyt mennään ja näin. Tälleen illalla olisi tarkoitus mennä johonkin silleen kivasti syömään silleen vähän myöhemmin illalla. Niin tällainen perjantai täällä tulossa. Miksi me siis edes tultiin tänne Tukholmaan oli se, että siis no ensinnäkin ihan vaan tämmönen kiva pieni kaupunkiloma tähän kevääseen. Mutta me ei olla kumpikaan Taijan kanssa käyty niinku tälleen aikuisiällä, niinku täällä Tukholmassa silleen kunnolla. Et joo, toki on joskus tiedätkö, niinku laivalla käynyt silleen, että on ollut yli muutaman tunnin täällä niinku keskustassa pyörinyt ja käynyt jossain syömässä tai näin. Mut ei oo silleen niinku, tiedätkö, kaupunkilomaa ollut täällä. Ja tää kaupunki on niinku tosi vieras silleen, niin sen takia haluttiin tulla, että niinku tulisi tääkin tutuksi, että vähän niinku, että kun tää on niin lähellä, niin tää oli niin matalan kynnyksen juttu silleen tulla tänne. Joten joo, sen takia me ajateltiin, että nyt olisi kiva niinku tähän kevääseen tämmönen miniloma täällä Tukholmassa, koska siis toi lento kesti vaan tunnin. Ja oli ihan superhalvat lennot, mitkä me ostettiin jo joskus tammikuussa, kun Finskillä oli joku semmonen tarjous, niin oli ihan sika hyvä. Eli me maksettiin joku 100 € vaan niin kuin menopaluu. Niin ei paha. Päästiin lähteen kohti vanhaa kaupunkia ja meidän onneksemme täällä on ihana sää. Oikeesti täällä paistaa aurinko. Okei, vähän on tolleen pilviä, mutta on tällaista niinku kirkasta. Voi käyttää aurinkolaseja, mikä on kiva. Vähän tuulee, mutta katsotaan. Sinne kävelee nyt varmaan joku 20 minuuttia. Ehkä, joo. Ehkä joku semmonen. Oikeesti. Pistetään vaan. Kiva, kun tästä varisee tätä. Tää on niin hyvää. Me tultiin nyt tämmöiseen paikkaan, missä me TikTokin mukaan kuultiin, että täältä saa parasta kahvia koko Tukholmassa. Tää on täällä vanhassa kaupungissa tämmönen kahvila. Niin MP nyt tästä kahvista. Oli hyvä. Kuuma. Niin, mä en oo mikään kahviekspertti, mutta siis onhan täällä hyvää. Mut tultiin tämmöiseen paikkaan, koska löydettiin tää TikTokista, joten täällä ollaan. 2000 years later. Me annetaan nyt tälle meidän ravintolalle, missä me oltiin. Tän nimi oli siis Vaudeville, eiks niin? Vaudeville, joo. Tai mikä on sun arvosana tälle ravintolalle? Mä sanoisin, että tää on ehkä, ei ehkä 10/10, mutta ehkä 9/10. Joo, miksei sitä yhtä vielä? Musta tuntuu, että meidän paikka olisi voinut olla pikkasen vielä parempi. Joo. Mä veikkaan, että jos meidät olisi sijoitettu jonnekin niin vähän siinä, koska me ollaan nyt tässä, missä me kulkee koko ajan sille ihmisiä. Jep. Se ehkä on silleen vähän rauhaton. Kyllä. Mutta tää on siis, tää on ihan sika hyvä. Ja tää oli aika täynnä, kun me tultiin tänne. Joo, että 9/10. Jättefit. Sieltä tuli ihan paikallista kieltäkin. Joo, siis hyvä analyysi. Mä annan siis mä annan varmaan 9,5. Ja mulla jää se puolikas, ehkä just tosta sijainnista, mutta se tavallaan, että silloin kun me tultiin tänne, niin tää oli aika täynnä. Niin ei me oltais edes mahuttu. Plus musta oli kivempi päästä tänne terassille kuin vaikka tonne sisälle. Joo, 9,5 on. Oikeesti tää oli vörttipaikka. Siis tääkin tuli TikTokista. Eli siis Vaudeville. Laittakaa muistiin, jos tuutte Tukholmaan. Okei, me ollaan suppailtu koko päivä täällä Tukholman keskustassa. Pysähdytty aina väillä tolleen viinille ja vähän silleen vessataukoon ja rentoutuun. Mutta tuosta lounaasta eteenpäin me ollaan vaan oikeesti kierrelty ja shoppailtu täällä.
jotain on myös starttunut matkaan, mutta kello on nyt jotain, varmaan 4:30 tai jotain. Ollaan me nyt tässä aika kauan jo pyörittyy, mutta vielä on paljon kaikkea näkemättä ja kaikkia semmosia, mitkä kuuluu meidän tämän päivän niin kuin, silleen, to-do-listalle. Joten vielä kiertely jatkuu, mutta siis onneksi nyt on löytynyt jotain juttuja, mitä niin kuin pitikin löytyä. Joten se on ainakin positiivista. Oi mikä ihanaa! Siis herran jästä sitä ihmisten määrää. Mut siis matka jatkuu H&M Beautyin. Mut joo, ostin tosiaan ton Elfin ihme glow filter homman tai tollasen testiin. Ja siis sitä myytiin tuolla H&M:ssä. Mä en tiedä onko mä jotenkin ihan niinku pihalla tai muuta, mutta siis täällä on niinku H&M:ssä niinku eri merkin niinku tuotteita. Esim. Tässä mun edessä just Anastasiaa ja Kylie Cosmeticsia ja MACia ja kaikkea. Ja näistä saa henksuolet. Voitteko kuvitella? Oh my god. Ja sit mä olin vaan silleen, että nyt löytyy tää H&M Beauty. Ja me nyt tultiin kierteleen tänne ja kattoon, koska jos täältä nyt löytyy jotain tiettyjä juttuja, mitä mä tarviin ja näin, niin silleen mä saan niistä henksuolet, joten oh my god. Niinku, mitä? Ja siis pakko vielä mainita, että siis nää on täällä ihan valtavia nää H&M liikkeet. Siis tonne jatkuu alas, tonne jatkuu ylös, niinku tyyliin 2 tai 3 kerrosta. Ja mitä on nämä merkit täällä? Niin kuin kertokaa. Kommentoikaa oikeasti alas, jos tiedätte, että tästä jotenkin enemmän. Mutta siis vaikka mä oon H&M-konsernilla töissä tällä hetkellä, niin en mä tiennyt tästä. Tää päivä on päässyt siihen pisteeseen, että me ollaan täällä laittauduttu meidän hotellilla. Mä en tiedä missä mun skumppa on. Se on täällä. Ja me ollaan nyt täällä, meillä on ehkä vähän jo semmonen hoppu. Okei, no ei oo kyllä. Kello on nyt 7:15 ja meillä on pöytävaraus 8:00. Eiks niin 8:00? Joten ei tässä hätää. Ollaan tilaamassa Uberia. Ja mennään sillä sitten tohon keskustaan ravintolaan. Ja asuna tänään on tällainen musta neulemekko. Missä on tämmönen, mikä tää on, poolokaulus. Ja sit kultaiset korut. Ja sormus. Ja toisessa kädessä. Ja tähän päälle vaan musta blazeri. Eli todella simppelillä mennään. Nyt me juodaan vielä nämä meidän minibaarikuoharit loppuun ja lähdetään kohta alakertaan, kun saadaan tilattua meidän Uberi siihen, niin lähdetään sitten ravintolaan päin. The next day. Hei, hyvää lauantaita täältä Tukholmasta. Siis kello on nyt täällä jo iltapäivän puolella. Me ollaan nyt tässä hotellilla. Tultiin hakemaan meidän laukut. Me aamupalan jälkeen lähdettiin siis heti tonne kaupungille kierteleen. Ja ihan vaan siis käytiin vielä viimeisiä shoppailujuttuja ja sitten tultiin hakemaan nyt laukut. Ja meillä on nytten itse asiassa ihan kohta meidän pöytävaraus ravintolaan. Niin ollaan sinne menossa nyt vielä. Ja just saatiin tietää, että meidän lentokin on myöhässä. Elikkä tässä on vielä iltaa jäljellä, koska 10 nyt vasta sitten tai vähän jälkeen 10 lähtee meidän lento kohti Helsinkiä. Mut joo, ollaan menossa ainakin semmoisen yhteen sikahienon ravintolaan vielä nyt niinku piakkoin tästä lähdetään. Sellainen kokemus nyt ainakin vielä edessä. Mut siis on ollut ihan superkiva loma ja niinku tämmönen miniloma ja jotenkin tää Tukholma on kyllä ihana ollut. Siis jotenkin ihan best oikeesti.